No minä olen seurannut sinun siihen telkkäristyönit joka päivä, että no. hyviä asioita te sitten ei ole mukana. Mutta nyt tarvitaan kyllä semmoisia suomalaisia tuonne Brysseliin, jotka pystyy no, tekemään sen maksimaalisen vaikutuksen. Niinhän ne pitää olla. Niin ne pitää olla, jotka pystyvät toimimaan. Monet luulevat osaavansa, mutta ei niinku yksistään joku urheilu 100 metrin aika. Ei tee sellaista ihan vähällä. Siellä pitää hirveän paljon osata muutakin. Luulet se, että minulla olisi mahdollisuus? Luulen, että sinä osaat olla jokaisessa paikassa sellainen kuin olet. Ja jotakin on aina sanottavaa. Eikä ne lopu ne sanat. Hyvä. Meikäläinen oli sotilana samantyyppinen. Minä olin upseerikoulun riimus sattumalta, mutta minä en ole käynyt kadettikoulun, mutta majurin vakasi tälläksin eläkkeelle.